Täällä on aluksen kapteeni täällä ruorissa. Olemme lähes turvallisissa käsissä. Hän on eilen kalastanut, kipparoinut 250 kiloa silakkaa. Joo, perkasimme ne hyttysparvessa. Mitä kautta sä ajattelit, me mennään? Jos me mentäis tuon ympäri Ulkokautta? Kyllä, voi kestää 3 tuntia. Hieno reissu, joo. Eli mennään Ulkosaariston kautta, joo. Täällä on laivakoira Pili. Ja puosu Seija.